Niin, otetaanpa vähän kalustoa matkaan tästä. Tulisiko se Petu sieltä? Hei! Hyvä, tule. Siekka ja sinne. Hulda, oi! Hulda lähtee kanssa, tule. Joo, lähetään. Joo, mennään. Joo. Hyvä, ai saa. Tarvii minua nurin juosta kuitenkaan. Ei tarvi, ei. Älä nyt vielä sitä persettä nuskea, se tulee vielä juoksu. Hulda, kyyti. Petu, kyyti. Ei pukis siellä. Lähdetäänpä kattoo mitä päivä tuo tullessansa. No niin, aletaan pikkuhiljaa lähestyä pelipaikkoja. Tässä vähän gameplania tuossa mietisin ollut vaikka minkä näköistä ötöykkää tuossa haaskalla yöaikana, että siinä olisi supia ja kettua mahdollisuutta löytyä. Ja varmaan Petulla ensin katsoa sitten, että löytyisikö ne supit siinä hyvällä turilla ensin ja sitten Huldalla kokeilla kettua, mutta yleensä kun liian pitkälle suunnittelee, niin hän ei mene sinne päinkään nämä hommat. Mutta eikä sitä jotakin löydy. Tai sitten ei. Oletpa tuota ihan varma. Lähdetäänpä vartin päästä kattoo mitä tapahtuu. Petu sinne lähti jotakin jälkimään ja vauhtia on tuommoinen 9-12, että ihan kohtuu hyvä jälki. Herättelehän tuo ei juurikaan. Tapa katsoa mitä sieltä löytyy, jos on jotakin löytyäkseen. Jälki kuumuu. Tai ainakin pitenee, jos ei muuta. Kahtellaanpa, että tuleeko sitä valmista. Mitäs on nyt jälkinyt sitä 5,9 kilometriä. Ja vain 12 mennään sillä välillä. Niin, sieltähän sitä ajettavaa löytyi ja kävi pyörähtäen tuossa minun naka-alla tuossa mutkassa, mutta en kerennyt tuohon mutkaan nähdä, että mikä siinä oli ajossa, mutta ketulta tämä haisepi. Haisepi kuitenkin vauhtia. Välillä oli 3,5 tuossa tien päälläkin tuolla mettässäkin 20. Alkaa tutkia mihin se sitä asettuu, jos asettuaksi. 18 mennään tuolla. No niin, mennään. Tuli Peto jos tuohon Lammenrantaan se kettu, niin vaihtaan tuoretta koiraa. Lyön tuo Hulda siihen jatkamaan. Katsotaan saataisiko se tältä puolelta esille. Tuossa on mökkejä pirusti tuolla toisella puolella, niin kokeillaan tältä puolelta. Vai tänne. Let's see. No nyt siellä alkoi Huldalla taas jotakin löytyä. 80 haukkuja, 14 vauhit. Verkeekö killettaa tuo aurinko, ettei meinaa nähdä. 86. Sieltä se taisi alkaa löytyä uudemman kerran. Melko seikkailu tämä aamu ollut kyllä. Semmostahan se joskus on. Lähdetäänpä katsoa, että tuleeko tämä Ranuan tielle vai mitä tämä keksiipi. 9,3 haukku. Varmaan seuraava päivitys painahtaa jo yli 100 sen todennäköisesti saattaa mennä. Mutta eipä siinä mitään, lähteä vähän vaikeammille ajaa ja kuvata. Niin, ja yllättäen taas kohti Ranuan tietä. Vähän yli 100 kävi jo haukut tuossa äsken. Suuntaan kohti Ranuan tietä. Näille ei aina oikein voi mitään.
lähteä kattelemaan, menneekö yli, että sais koiraa sitä pois. Ja just tietenkin tietä väärään suuntaan. 116 haukkuu tuolla. Itse olin tuossa, niin se tuli tielle ja suuntahan on väärä. No, lähdetäänpä seuraava passi virittää. Eipä se tullut tähänkään passiin. Tuolla se nyt pyörittää. Jäsyttämään tuonne näköjään aika pienenkin rinki. Toivon, että se vähän kimmahtaisi sieltä pois. Kalle vissiin sen verran vähän ketulla menohaloja, että alkaa kiertää omia jälkiänsä. Eihän se mitään. Näillä mennään. Nyt kun sitä sitten lähdettiin tuonne ringistä pois ja kohti Ruandan tietä. Ei, kyllä se vieläkin kääntyy tänne päin. Hyvällä turhalla patielle ja tietä pitkin sylliin. Mahdollisuuksia on monia. Sotainen meni taas haukuissa rikki. Tää varmaan alkaa lähteen tuonne päin. Ranuanti on tuossa ihan laajassa. Joo. No niin. Onnistuhan se viimein. Onnistuhan se viimein. Iso keturetky. Kyllä se koitti tänään kusettaakin meitä. Tuolta tulee Hulda tuohon minun tykö. On komia kettu. Saakeli iso. On kyllä. Siinä on ojaa tuolla välissä. Ojaa tuolla välissä. Otellaanpa se koira kohta tähän. Hyvä, se on täällä! No täällä se on, kuule. Täällä. Niin. Täällä. Hulda. Siinä. Hyvä tyttö, hyvä. Niin. Siinä se on, iso köllykkä. Vertaa koiraakin. Hyvä. Joo. Oi perkele möykkystä. Pyssyykö se tämä kamera yhtään missään? Pyssy, minkä pyssy? No joo, sehän loppupäivä kuitenkin hyvin sitten yhden miehen täsmäpassi. Piti sitten lopulta viimein ja todella iso kettu sitä reuhahti. Pitää käyttää vasitella puntarissa mitä tulee löytyy painoa, mutta joskus onnistuu, joskus ei. Nyt oli hyvä päivä ja pari päivää tehdä töitä ja lähteä sitten taas uudestaan. Sitten taas juniorin vuoro, eli tuo pennun vuoro. Sitä käytellessä silloin. Nyt oltiin raavailla koirilla tänään liikenteessä. Semmotti.